Kuningaskotka, Janne Ahonen, tämän loistelijaan, aivan käsittämättömän hienon kauden huipennukseen viimeiseen hyppyyn lentomäessä Planitzassa. Tommi Nikusen merkki kestää siellä hetken. Vastavirtausta on tarjolla myös Janne Ahoselle, kun sieltä lähdetään. Sieltä lähdetään viimeiseen hyppyyn tällä kaudella. Hän on kiinni tämän kilpailun voitossakin onnistuessaan. Ja sieltä tulee Janne Ahonen! Aivan käsittämätön hyppy, joka hän kaatuu! Toivon...